Ja sieltä lähdetään ja Hyvinkään parit aivan rinnan, mutta numerolla 10. Seppo Somerharju tulee ensimmäisenä Vesinalta. Aika hyvin menee. Hyvin puoleen antaa sen vetäisi, kun Seppo tuolla ihmeessä ja tulee kauhomalla tuon loppuosan. Hyvin pysyy mukana, kun on kannettu, mutta ei ole kuule Tuomas kaukana. Hyvin lähellä, mutta pikkusen tuolla pitemmillä jaloilla Seppo ottaa tuolta nyt vähän takaisin tänne kohdalla. Erolla katsotaan tulee kaarteet. Nyt tulee huippuaika, jos tämä homma kestää loppuaika. Seppo vetää tuossa erittäin hyvin. Ja ensimmäinen kuulaistelee aikaa menemästä 35 sekuntia. Nyt vedetään kärsiin tulosta tällä hetkellä. Jos tuo menee loikkaamalla yli, niin kyllä se on semmoinen peli, että siitä, että ei kun hommat toimii äärettömän hyvin. Kyllä, ja kärkiaikaa tavoitellaan 50 sekuntia meinin vasta tässä vaiheessa, kun tarttuu sitten tuolle viimeiselle osuudelle. Ja sieltä numerolla 10 Seppo Somerharju johtaa tätä kisaa. Ja kärkiaikaa tavoitellaan 1.22, kärkiaikaa on puhumassa nyt. Seppo ei kun kannustusta vaan, Sepolle vielä pikkusen, ei ole pikkumatka enää. Nyt on pystyssä pysyä ja ottaa maalin. Kyllä, ja Somerharju menee kärkeen. Kärkiaika näin! Just siinä on rönäytty. 1.11. Tekee ihan kakkosajan tulevalla sieltä aivan. Sehän menee vieläkin tuonne mainikkaasti. Huippuaikoja tuli pari. Olli kirjoittelee tuolla, kun siellä on